Stenfors Mika, puolueääniä 22, yleisarvosana magna cum laude approbatur. Suomela Heija, hänellä kaikkinainen keskiarvo 8,7, puolueääniä 24, yleisarvosana magna cum laude approbatur. Hän saa Kouvolon 7-vuotis juhlarahaston stipendin. Tervamäki Timo, Tuomi Olli-Pekka, Suuri Anssi, Väyrynen Vesa, hänellä on lukuaineiden keskiarvo 9,9. Hän on koko koulun ajan hallinnut tätä kärkisijaa. Hänellä puolueääniä 34, yleisarvosana laudatur, pakollisessa äidinkielessä magna cum laude approbatur ja muissa 3, nimittäin ruotsin kielessä, englannissa ja pitkässä matematiikassa laudatur, ylimääräisessä Saksassa magna cum laude approbatur ja reaalissa laudatur. Hän saa Puittisten kirjakaupan kirjalahjan parhaalle ylioppilaspojalle, Puittisten säästöpankin parhaiten matematiikassa menestyneelle lahjoittaman stipendin. Hän sai 60 pisteestä 59. Reaalissa hän sai siis tuo 52, joka jakoi parhaan sijan Ällin kanssa. Lisäksi Ruotsin suurlähetystön kirjalahjan hän saa parhaasta menestyksestä ruotsin kielessä 273/299. Ja Tiuttu Vesa, noin kuukausi sitten luin Satakunnan kanssa vuosikymmenten takaa palstalta pienen uutisen. Se oli huhtikuulta 1883, eli 100 vuoden takaa. Siinä kerrottiin, että ylioppilastutkintoa varten on maamme opistoissa 266 nuorukaista suorittanut kirjoitusnäytteet. Tuo pieni uutinen vuosisadan takaa
kertoo nykyihmiselle riviensä välistä monta asiaa, kun sitä miettii. Ensinnäkin vain nuorukaiset, siis miehet, osallistuivat ylioppilastutkintoon. Toisin on nyt, kun lukion tyttövaltaistumisen myötä myös valtaosa ylioppilaista on tyttöjä. Ainoastaan varakkaammat voivat osallistua tuolloin ylioppilaskirjoituksiin, toisin on siinäkin. Varallisuuden ei voida sanoa rajoittavan mahdollisuuksia ylioppilaskirjoituksiin osallistumista. Toiseksi kirjoittajien määrä on 100 vuoden aikana kasvanut lähes 120-kertaiseksi. Tuolloinhan kirjoitti määrä, joka vastaa vähän runsaasti 3-kertaista meidän uusien ylioppilaiden määrää koko maassa. Kaikki menivät suorittamaan, omassa koulussaan suorittivat nämä varsinaiset ylioppilaskirjoitukset, ja Helsingin yliopistossa sitten suoritettiin suulliset kuulustelut koko Suomen kouluista kaikki kokelaat yhtä aikaa. Myöskin Lappia mentiin juhlimaan Helsinkiin, koko maan vähälukuiset ylioppilaat. Kolmanneksi, ylioppilastutkinto sinänsä avasi tuolloin 1800-luvulla kaikille laajat jatko-opintomahdollisuudet ja riitti jo ilman lisäopintojakin takaamaan menestymisen virkauralla, jos vain halua riitti. Nykyisin ylioppilastutkinto ei paljon takaa suorittajalleen automaattisesti, vaan jatko-opintopaikan tavoittelussa käydään kovaa kilpailua. Ylioppilas kilvoittelee usein jatkopaikoista muiden ei-ylioppilaiden kanssa, eikä suinkaan ole missään suosituimmuusasemassa ja etuoikeutettu. Tällä puheella en missään nimessä halua sumentaa teidän nyt Lakkinen-saavien juhlailoa, enkä vähätellä teidän saavutustanne, vaikka näkymiä tässä eteen avaisinkin. Päinvastoin haluan tietenkin onnitella teitä sydämellisesti ja kannustaa teitä ylittämään sisukkaasti eteenpäin nyt saavuttamallanne hyvältä ponnahdusalustalta. Muistaen aina lohdutuksella sananparren, ahkeruus kovan onnen voittaa. Näillä sanoilla julistan teidät kevään 1983 ylioppilaiksi. Laudeamus ligitur.
sinänsä olisi tietysti riittänyt päättämään lakitusjuhlan, mutta kuitenkin vielä käytännön asioita, koska juhlavuus jatkuu. Kukkia halutaan varmasti ojentaa, onnitella tietysti, ja tähän suoraan mitä parhaat edellytykset, nyt kun säänhaltija suosii, että voimme kuitenkin se suorittaa ulkona. Nimittäin täällähän se ei onnistu satapäisen joukon läsnä ollessa. Ennen kuin päätämme tämän tilaisuuden Satakunnan lauluun vähän